Nyt olemme Utsoilla paistunturin lupa-alueella. Ja... Mulla on eka kertaa tälle avotunturilla niin riekkojahdissa. Ja... Joskus nuorena poikana olisin halunnutkin setteri. Musta se oli hieno koira, mutta nimenomaan tämmönen punainen. Mutta ei meillä vanhemmat antanut ottaa. Ja... Saa nähdä viriääkö innostus, mutta tää on kyllä tosi hieno paikka. Tosi hieno paikka. Toivotaan, että se, nämä koirat tänään työskentelyllä vakuuttaa, että se vielä punainen setteri teillekin tulee. Lähdetään kattelemaan. Siitä on nyt reilu 16 vuotta. Tuli ensimmäinen punainen iranisetteri. Se koiran kanssa pelaaminen on tietysti se iso juttu. Ja sitten joskus onnistuu saalistakin saamaan ja tämmöistä kurmea ruoka-aineksia. Ja tässä tulee niin kuin tätä liikuntaa ja mielenterveyttä ihan niin kuin sivutuotteena mukavasti, että jaksaa sitten. Kun syksyllä käy mettällä, niin se pimeän talvenkin yli taas mukavasti. No onhan tää tunturissa, tää on niinku kaikkein hienointa, kun pääsee täällä kävelee. Ja täällä nämä setterin hakuominaisuudetkin pääsee niinku parhaisiin mittapuisiin, kun te saa olla laajaa ja vauhdikasta, niin kuin näillä punaisilla iranisetterillä on tuo haku. Lähtisitkö ilman koiraa enää? No en. Kyllä se aika on ohi, että nuorena sitä saattoi pomppulintujen perässä mennä, mutta... Ei enää, kyllä se niin paljon tuo lisäarvoa tää koiran kanssa ja koiran kattominen ja seuraaminen ja työskentely. Oh. Joo, on hienoa. No niin, Manta on vainunut linnut ja pysähtynyt seisontaan. Se on ihan jähmettyneenä paikallaan. Sen tehtävä on hakettaa maastoa laajasti ja sitten kun se saa tarpeeksi hyvän vainun, niin se jähmettyy seisontaan. Ja me menemme nyt sinne sitten Manta nostokeskellä nostaa ne linnut meille ja me sitten pudotamme linnun siitä ja otamme noudut. Ja. Paikka! Nouda! Hyvä! Hienosti tuo tänne. Hieno tyttö. Kiitos! Oli hieno työ. Oli. Tämä on Pekan ensimmäinen setteririekko. Joo. Hyvä tyttö. Ja. No niin, hyvä. Siitä se setterikuume nousi. Hyvä. Iranisetterit on luonteeltaan semmoisia hyvin ihmisystävällisiä, sosiaalisia, niille ei kuulu minkäänlainen aggressiivisuus ja eikä arkuus. Ja ne on niin kuin valtavan hienoja perhekoiria myös metsästyksen lisäksi. Ja punaiset iranisetterithän on jalostettu Irlannissa nummiriekko ja peltopyy metsästykseen. Ja niinpä niiden työskentelyä tulee arvioida siltä pohjalta, että ne on laajasti hakevia, vauhdikkaita koiria. Ja soveltuvat erittäin hyvin täällä meidän tunturimetsästykseen, mutta toki myöskin ihan metsässä pystyy näillä metsästämään. Et ne siellä metsässä sitten haku on vaan suppeempaa kuin täällä tunturissa. Nouda! Tuo tänne. Hienosti! Hyvää! Manta tuo! Poiku hieno! Hyvää tuopi tänne. Kiitos! No niin Pekka, nyt on päivä metästelty tällä tunturissa, paistunturissa. Mitäpä jäi mieleen päivästä ja miten koirien toimintaa arvioisit? No. Tää on kyllä yksi upeimpia metsästyspäiviä, mitä mulla on niin elässäni ollut, ja mä oon ikäni metsästänyt. Ihan mahtava päivä. Ja koirathan on ihan huippuja. Meillä on koko päivän ollut tilanteita. Koirat on merkannut kaikki linnut niin just oikein. Mahtavasti vei meidät tuossa lopussa semmoiselle vähän isommalle parvelle. Kyllä. Olisi melkein 100 metrin päästä. Joo. En ole ikinä nähnyt semmoista. Joo, ne ootti, että me tullaan ja sit vei meidät sinne parvelle. Ihan tosi hieno päivä. Hienoja tilanteita meillä tosiaan on ollut. Aivan mahtavia, joo. Joo. Sitten se, mikä mut on niinku yllättänyt, että tosi vauhdikkaita koiria. Tosi vauhdikkaita. Niin, että, ne setteritten kuuluu olla. Joo, ihan mahtavia koiria. Kyllä. Kiva, että oot saanut positiivisen kokemuksen tästä asiasta. Joo, voin suositella kyllä setteriä kaikille. Punainen setteri, hyvä koira.
Näin on. Lähdetäänkö saunalle? Lähdetään lämmittää saunalle. Joo.